kanssa. Joo. Ja. Siis tää mun näkökulmasta tää The House oli kyllä niinku ehdottomasti koko kilpailun hienoin elokuva. Siis ihan omassa luokassaan. Se oli elokuva, jonka mä olisin voinut kuvitella näkeväni Tampereen lyhytelokuvajuhlilla ihan yhtä lailla kuin täällä. Ja se oli tosi kiinnostava. Se se jo itsessään se pelkkä se kertoja ääni oli hieno löytö, että se sen vanhan naisen ääni ja hän se mitkä kohdat hänen puheestaan on valittu oli hirmu oikein tehty valinta ja sit se yhdistettynä niinku kiinnostavaa ja kauniiseen ja hyvin valaistuun kuvastoon ja se että nämä niinku tää kertoja äänen kertoma asia ja se mitä me nähdään kuvissa, että niissä on niinku riittävä etäisyys, koska siihen jänteelle katsoja rakentaa sen oman sijaintinsa, joka tässä yhtäkkiä siitä tuli, niinku, siitä tuli jotenkin kaikkia mittasuhteistaan suurempi elokuva, että et niinku suunnilleen alkaa niinku miettiä hyvyyden olemusta ja pahuuden olemusta niinku tommosessa muutaman minuutin kokonaisuudessa, niin se on aika hieno saavutus. Ja se oli jännä, että se oli, niinku, musta se oli, niinku, että se oli dokumenttielokuva, mutta se oli niinku dokumenttielokuva jonkun ihmisen niinku pään sisällöstä. Ja se on niinku hirveän kiehtova asia. Hieno, onneksi olkoon. Samaa mieltä siis, että koko kilpailun ylivoimaisesti paras ja niin kuin toki myös teknisesti briljantein, mutta kun siihen yritettiin nyt olla kiinnittämättä kuitenkin liikaa huomiota, mutta silti huikein hienoja niin kuin kuvavalintoja, huikein hienoja niin kuin sekvenssejä, hieno ajatus yhdistää dokumenttia ja animaatiota, upeita kuvia sieltä autiolta talolta ja vielä nimenomaan niin, että ne autiontalon kuvat ei mene yksi yhteen sen naisen tekstin kanssa, koska se olisi ollut liikaa, vaan että koska hän puhuu painajaisunesta, jota kukaan muu ei ole nähnyt, niin se kuvitetaan eri tavalla. Hienot ratkaisut hänen asunnoltaan niin kuvata yksityiskohtien kautta. Yhtäkkiä yksityiskohtien ja esineiden kautta pääsee sen ihmisen ajatusmaailmaa ja pään sisälle ja alkaa, niin kuin Johanna sanoi, niin miettiä huomattavasti itse elokuvaa suurempia kysymyksiä, joka on iso meriitti. Tämän voisi nähdä isommillakin festivaaleilla kuin täällä Hämeenlinnassa, mutta tämä oli hyvä startti. Oikeastaan semmoinen ainoa niin kuin miinus, minkä keksin, on siellä jossain kohtaa tuleva semmoinen mörkö ääniefekti, josta en pitänyt, ja senkin mä vasta löysin oikeastaan kolmannella katsontakerralla, että ehkä sekään nyt ei häirinnyt sitten niin paljon. Tekijän oma näkemys ja oma ääni tulee läpi, ja se on tällaisessa kilpailussa tosi harvinaista ja arvokasta, ja onneksi olkoon. Bueno.